Tää suihku ei toimi. Voi saatana. Kyllä se toimii. Painat vaan siitä napista. No voi helvetti. Sulkisvuoro tekis kyllä 20. Mitä vittua? Ei se tällä kertaa maksakaan mitään. Jumalauta. Olkaa hyvä vaan. Näytäs vielä se kuukausilippus. Mitä helvettiä? Kyllähän se taisikin olla voimassa. Perkele. Missä vitussa sä voit tilaamaan pizzaviipyä? Tuossahan se on pöydällä edessäsi, kulta. Jumalauta. Mä en kestä enää tätä mun elämää. Kaikki pitää mua pilkkanaan. Pitäisköhän mun suhtautua asioihin positiivisemmin? Jumalauta! No tää nyt vielä puuttuu rytmihäiriö. Nyt tää on menoa. Teillä oli onnea. Sydämenne oli pysähtynyt, mutta saimme sen käynnistettyä uudelleen. Voi helvetti, sekin vielä. Anteeksi, kuinka? Painu sinä homo vittuu siitä! On se kumma, ettei saa edes kuolla rauhassa. Hän suhtautuu asioihin aivan liian negatiivisesti. Tiedät varmaan, mitä pitää tehdä. Yes. Herätys! Huomaan, että olette tehneet minulle lobotomian. Itse asiassa vaihdoimme koko pään. No niinpä teittekin. Todella hieno juttu. Kiitos paljon. Täytyy myöntää, että nyt taas elämä hymyilee ja näyttää parhaita puoliaan. Päivää hyvä rouva. On se hieno asia, mitä lääketiede saa aikaan. Mitä vittua se jätkä oikein vittuiles? Ei saa edes rauhassa kulkea kadulla, voi jumalauta! Kaikessa rauhassa ulkoiluttaa koirani, eikö jätkä tuu vittuille? Aina sama juttu joka päivä.